Vilma Käsen. Suomen naiset sai tänään tietää tulevan EM-karsintalohkon ja vastaantui Ranska ja Slovenia ja Romania. Minkälaiset fiilikset näistä joukkoista? Hyvät fiilikset on. Että lohkosta löytyy kyllä sopivasti haastetta ja on kovia joukkoja, esimerkiksi Ranska, joka oli just EM-finaalissa. Että kyllä sieltä niinku löytyy haastetta paljon, mutta toisaalta myös mä näen, että on aika hyvät maat. Että sit Slovenia ja Romania on vähän tutumpia vastuksia kuin Ranska meille ja uskon, että saadaan kyllä hyvät karsinat aikaiseksi. Ja karsinat jatkuu sen tyyliin, mitä tehtiin viimeksi, että on kolme ikkunaa siinä, että miten sulle tämä Suomeen, auttaako vai vaikeuttaako? No siinä on puolensa ja puolensa, että siinä on just se, että me ei saada sitten jenkkityttöjä mukaan sieltä karsintoihin, mutta sitten siinä on kyllä etuna myös se, että sarjakauden aikana niin saadaan pieni katko siihen sarjaan ja sitten kaikki on valmiina, että siinä on, se on erilainen. Valmistautuminen ei ole silleen samalla lailla pitkä kuin aikaisemmin kesän aikana pelatuissa karsinnoissa on, mutta sitten toisaalta kaikki on seurajoukkoissa niin kuin jo pelirytmissä ja hyvässä pelivalmiudessa. Et siinä mielessä se on kyllä. Mä tykkään ihan, että pelataan sarjakauden aikana. Ja Suomen tietysti joukko on ollut aika kauan kasassa runkoisia, niin että auttaako semmoista joukkoa, joka tietää miten pelataan ja kaikki tuntee vähän toisensa? Joo, toki auttaa. Et se on hirveä apu. Että siellä on tuttuja tyttöjä, kenen kanssa sit mennään koko pariksi viikoksi ja kyllä se aina nopeammin lähtee siitä, kun kuviot on tutut ja tytöt on tutut ja coachit, että kyllä se on niinku iso apu. Ja minkälaisilla tavoitteilla lähdetään karsintoihin? No lähdetään kyllä tekemään paremmat karsinnat kuin edellisistä. Että viimeksi meillä oli oikeasti tosi vaikea lohko, kolme joukkojen lohkoa, Espanja ja Ruotsi, että siinä jäi Ruotsikin ulkopuolelle aika selkeästi, vaikka niinku kisoissa ollut aikaisemmin, että se oli kyllä tosi paha lohko. Ja nyt kyllä lähdetään tekemään parempia karsintoja ja varmasti näin saadaan aikaiseksi, että odotan hyviä pelejä.